Tervetuloa rakkaat himokkaat sekä himomieliset Himo TV:n pariin. Tänään ohjelmassa on historian 4. Himotlonin lohkoarvonta ja minä olen Kirill Pappa Price. Vieressäni istuu Aleksi poika Jussila ja tosiaan tänään käydään hieman meidän lohkoarvontoja sekä keskustellaan vähän siitä, että millaisia joukkueita siellä lohkoissa sitten on. Ja itse olen erittäin kovin täpinössäni tästä 4. Himotlonista, sillä tämähän on historian suurin Himotlon tähän asti. Tähän on vedetty paljon paukkuja, vuodettu paljon hikeä, niin toivottavasti kaikki menee nappiin ja en voi kuin odottaa, mutta Aleksi, mitkä sinun päällimmäiset fiilikset Himotlonista on tänä vuonna? No onhan se ihan uskomatonta, että ollaan saatu 20 joukkuetta mukaan, eli 80 osallistujaa. Tulee varmasti ihan hullu haippi päällä tapahtumaan. Se on juuri näin, 80 osallistujaa. Se on ylivoimasti Himon suurin tapahtuma tähän asti, ottaen huomioon, että siihen tulee vielä toistakymmentä henkilöä, ehkä jopa 30 henkilöä toimimaan tuomareina, nakkilaisina sekä totta kai meidän sponsorit, jotka ovat meitä tässä avustaneet ja mahdollisesti myös paikalla siellä näyttäytymässä. Ja tosiaan tänään me käydään läpitte yksi lohko kerralla, jossa välissä sitten tulee pieniä mainoskatkoja aikana, niin pahoittelut siitä. Meillä on pieniä teknisiä ongelmia ja mainosvideot ja lähetyksemme ovat resoluutiolta erilaisia, joten mainokset ovat pikkasen pienempiä, mutta ne ovat kaikki katsottavissa myöhemmin Instagramissa ja Telegramissa. Instagramissa ja TikTokissa ihan kokonaisina. Ja tosiaan lopuksi, kun kaikki joukkueet on arvottu, me sijoitetaan ne vielä lohkoihin, aikataulutetaan kaikkien pelit ja julkaistaan se teille myös, niin se on sitten lopullinen systeemi, miten lauantaina mennään. No niin, ja siirrytään sitten itse lohkoarvontaan. Eli tosiaan aluksi arvotaan jokaiseen lohkoon 4 joukkuetta, eli 4 periaatteista joukkuetta tulee tosiaan siihen yhteen lohkoon, ja jokaisesta joukkueesta me annetaan pieni heads up, että mikä meidän mielipide tai näkemys siitä, miten joukkue voisi menestyä, että millainen joukkue on kyseessä, niin meidän katsojatkin pääsee ottamaan selvää, että mistä tässä oikein niin kuin mennään. Ei muuta kuin aloitetaan. Ja vuoden 2024 Himotlonin ensimmäinen arvottu joukkue on joukkue numero 4. Elikkäs joukkue numero 4 on Näitä Konnia. Ja he ovat kertoneet meille tällaisia terveisiä, eli heidän vahvuutena on juomataidot. Se on varmaan aika monilla. Heikkoutena juominen. Tämä on todennäköisesti harvemmalla joukkueella tämä. Nämä konnat osallistuvat ensimmäistä kertaa otteluun ja lupaavat olla vaihtelevan hyviä ja huonoja kaikessa. Joo, tässä joukkueessa on monia tuttuja kasvoja kyllä, mutta on vähän vaikea sanoa, että mikä on menestymisen mahdollisuus. Että kyllä näkisin, että kyseessä kun on kuitenkin pitkä turnaus ja jokainen joukkue voi menestyä hyvin, että täällä on aina yllätysmomentumi olemassa Himotlonissa. Siirrytään seuraavaan joukkueeseen. Joukkue numero 20. Ja joukkue numero 20 hän on Kauppiaan enkelit. Eli kaikki muistaa ekan kerran, joten sen takia täällä ollaan. Vahvuutena järjestäjien lahjominen ja heikkouksina niin lukematon määrä asioita, että niitä ei viitsi edes luetella. Koska tapahtuma saavutti joukossamme niin suuren suosion, meitä on 2 joukkueellisen verran. Tärkeintä ei ole voitto, vaan kaksoisvoitto. Siinä on kyllä Kauppien enkeleillä todella kova tavoite tänä vuonna. Ja tuosta lahjonnasta tuli heti mieleen, että hoppista keikkaa, kun täällä ollaan menossa antamaan lähipäivinä tukiopetusta Kyykässä Kauppien enkeleille, niin katsotaan, että jatkuuko nämä lahjonnat sitten vielä kenties tuonne tuomarilinjan puolelle. Toivottavasti ei, että tänä vuonna on tuomarilla annettu selkeä linja, että rehellisiä pitää olla ja kaikkia koskee samat säännöt. Halutaan korostaa, että aiemminkin vuosina on ollut sama linja. Siis joo, totta kai. Ei mitään, siirrytään joukkueeseen numero 3. 19.
Joukkue numero 19, poikkimaantieteellinen tiimi. Tämä tiimi on kasattu eri kaupunkien kovimmista osaajista. Tiimin jäsenet tulevat Lappeenrannasta, jossa kyykkä on kova sana, Turusta, Otaniemestä sekä Tampereelta. Se on ihanan näköinen tuo joukkue. Arvostan tätä suuresti, että ympäri Suomea ihmiset kuitenkin tulee tänne pienen piskuisen himon tapahtumaan, ja tätähän me kaivataan. Poikkitieteellisyyttä, ja poikkitieteellisyys ei rajoitu pelkästään Tampereelle, vaan se pitää olla koko Suomen laajuinen. Niin sydämellisesti tervetuloa tähän tapahtumaan, ja toivottavasti myös menestytte tässä turnauksessa. Ja tämän lohkon viimeinen joukkue on joukkue numero 1. Pete Sports Multiverse. Ja tämähän on joukkue, joka on osallistunut jokaiseen Himotloniin ensimmäisen kerran jo antiikin Rooman aikaan. Joukkueen nimi on vaihdellut vuosien mittaan. Huhujen mukaan tiimin ensimmäinen nimi oli Pete Sports Gladiators. Joukkueen nousukiito on jatkunut vuodesta toiseen, ja hehän ovat Himotlonin hallitsevat mestarit, eli kova tiimi. Viime vuonna poikien otteesta näkyi, että oli harjoiteltu edellisen Himotlonin jälkeen päivittäin. Eli tässä on se tiimi, joka pitää lyödä. Joo, kyllä mä itse kanssa näkisin, että tuossa kuitenkin samalla kokoonpanolla antiikin Roomasta asti Pete Sports Gladiators, muistan itse nuoruudessa, että kova oli tiimi ja niin kuin ennen kaikkea hallitseva mestari. Kuka ei haluaisi lyödä hallitsevaa mestaria? Tässä on ehdottomasti se ehkä kovin haastaja kaikille, mutta niin kuin ollaan aiempina vuosina nähty, niin mikään mahdottomuus ei ole, että sitä joukkuetta voitaisiin lyödä. Että kyllä heidätkin pystyy yllättämään. Kyllä, ja huhujen mukaan Petes Sport Multiverse on vuosien mittaan ollut myös Kyrpongissa kova haastaja Himon edustusjoukkueelle. Kyllä vain. Eli tosiaan tämä ensimmäinen lohko, niin Pete Sports Multiverse, näitä konnia sekä sitten vielä Kauppiaan enkelit sekä poikkimaantieteellinen tiimi. Seuraavaksi hyppäämme pienelle mainoskatkolle. Pysykäähän mukana. Mainoskatkon jälkeen nähdään seuraava lohkon parissa. Kiitos. Ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta ja kiitoksia tosiaan äsken mainossa nähdelle sponsorillemme Pop Sepälle ihanasta yhteistyöstä. Yhteistyö on tuore, mutta heidän kanssa on ollut ilo asioida. Tervetuloa jatkossakin joka kuukauden ensimmäisenä maanantaina meidän himon vetämään bingoon. Ja tosiaan, niin kuin siellä on ilmoitettu, niin viikoittain on dartsikisa, on tietovisa, on musavisa, on bingo, on karaoke, niin sieltä löytyy jokaiselle jotakin, ja totta kai opiskelijallennus -10 pinnaa. Mutta hei, seuraavaksi jatketaan lohkojen arvontaa. Seuraavaksi tulee toinen lohko. Toisen lohkon ensimmäinen joukkue on joukkue numero 13. Joukkue numero 13, eli Team Mikrovoltti. He näyttävät tämmöisiä terveisiä, että joukkueestamme 3/4 on ensikertalaisia, ja tämä näkynee joukkueemme vaihtelevassa kokemuksessa lajien suhteen. Beerpong-tasomme on tasaisen vaihteleva päivästä, tuurista ja humalatilasta riippuen. Kyrpongia enemmistö on pelannut kerran tai pari aiemmin, ja vain yhden hengen vähemmistä googletti pelin nimen ilmoittamisen jälkeen. Kyykäs kokemuksemme vaihtelee ainakin yhdestä aiemmasta kokeilukerrasta jonkin asteiseen kokemukseen lajista ja syvällä itseluottamuksella suorittaneemmekin tämän lajin vajaalla joukkoilla, ettei liiga lajin tuntemus vain pääse suoritustamme parantamaan.
tässä on kans mielenkiintoinen joukkue, että tässäkin on hieno Otaniemestä asti lähtee yksi kilpailija mukaan, itse asiassa joukkueen kapteeni. Ja odotan kyllä innolla, mitä tämä joukkue pystyy saamaan aikaiseksi. Tässä aina herää kysymys se, että kun vähän ehkä väheksytään omia osaamista, niin ollaanko sitten sittenkin kovia ja vaan halutaan näyttää muille, että no me ollaan vähän heikkoja, että toista lähti sekä pikkasen takki auki. Näitäkin on aiempina vuosina nähty, että joku suuri ennakkosuosikki katsoi, että nämä kuulemma ei osaa pelata yhtään ja sitten tuleekin tosi paljon tukkaa, niin se jää nähtäväksi, mutta tosiaan lauantaina. Mutta seuraavaksi haetaan sitten tämä lohkon toista joukkuetta. Joukkue numero 8. Joukkue numero 8, eli Leemelit. Ja Leemelithän on nimetty komeen ja pitkän ranskalaisvaihtarin mukaan. He kuvailevat joukkuetta näin. Meidän vahvuuksiamme on kyrpong ja juominen. Heikkouksia on olla rumia ja tylsiä. Ja käsittääkseni tämä joukko on erityisen kova nimenomaan kyrpongissa, melko hyviä pierpongissa, mutta kyykkänäytöt on hyvin vähäiset. Joo, en valitettavasti ole tätä pitkää komeaa ranskalaista vaihtaria nähnyt, mutta katselin vähän joukkueen taustoja ja taitavat olla aika lailla kaikki Leksika-taustaisia ja Leksikasta tietysti tuo kyrpong lajina on saanut alun, niin voisi kuvitella, että tässä on kyllä kova joukkue kyrpongissa, että jos ne jossain tulee loistamaan, niin se on ehdottomasti tämä laji. Kyllä, samaa mieltä. Ei muuta kuin lohkon kolmanteen joukkueeseen. Numero 10. Joukkue numero 10, eli Seinäkadun Sudet. Viime vuonna Seinäkadun Sudet olivat kisaamassa osalla joukkuetta sairastumisten takia, mutta nyt pyritään olemaan terveenä fyysisesti. Hehän joutuivat luopumaan pudotuspelipaikasta pelaajakadon takia viime vuonna, tosiaan. Kuulopohjan mukaan he ovat kaikissa laissa maailmanmestareita, ainakin pelaajien äitien mukaan, ja he itsekin uskovat niin. Joukkue kertoi vielä seuraavanlaisia terveisiä. Tänä vuonna on sijoitettu paljon aikaa ja suunnittelua tähän vuoteen, joten emme ole voittoa tavoittelematon järjestö. Kyllä vain. Tässä on erinomaisen hieno joukkue. Täällä on myös paljon kokemusta, paljon osaamista. HE mukaan joukkueen kapteenina toimii yksi Tampereen kuuluisimmista hervantapelin vetäjistä. Ja sen verran, mitä muistan viime vuodelta, niin jos ei ne nyt päässeet putsaamaan palkintopöytiä, niin ainakin arvontapalkinnoista niin suurin osa taisi jäädä tämän joukkueen haltuun. Ja vielä muistutuksena tänäkin vuonna tulossa upeita arvontapalkintoja meidän sponsorilta, niin älkää jättäkö välistä. Ja vielä yksi joukkue jäljellä. Joukkue numero 18. Joukkue numero 18, eli G, ja iso G. G-piste. G-piste. Tässä ollaan lähdetty ihan ensikertaisena kokeilemaan niin sanotusti kepillä jäätä. Vahvuuksina nopea suluissa nieleminen. Tästä käyty myös teoriaopinnot, 4 opintopistettä. Joukkueessa vain hyviä häviäjiä. Lyhyt ja ytimekäs. Se on lyhyt ja ytimekäs, se on juurikin näin ja täysin tuntematon joukkue itselleni, että monta vuotta ollut tässä mukana tekemässä tätä himotlonia, mutta vielä en ole heitä nähnyt, mutta näkisin, jos ovat kovia nielemään, niin varmasti kyrpong saattaisi olla se heidän laji. Tässä voisi olla Leemeleille todella kova haaste. Voisin veikata, että lohkovoitto saattaa jopa ratkata kyrpongissa tämän lohkon osalta. Mutta hei, tässä oli tämä lohko, eli tosiaan Leemelit, G-piste, Seinäkadun Sudet sekä viimeisen joukkueena oli tässä mukana. Vielä kun muistaisin joukkueen numeron, pahoittelut tästä häiriöstä, mutta sehän oli tietysti Team Mikrovoltti. Ja seuraavaksi taas lyhyt mainoskatko, jonka jälkeen jatkamme lohkoarvontoja. Öskog yrittää ottaa sakua, mutta se on kyllä tosi vaikea tehtävä ja Koivu pyörittää sinne puolustuksen keskustaan. Losikkapuolelta laukaus, saman tien tasapaino menee, mutta Ville Peltonen ottaa kiekon ja tulee samaan paikkaan. Jutila lauko ja siellä on 4-0 ja joko nyt taittuu Selkäranka. 42
52. Thomas Östlund 4. kerran antautuu tässä pelissä. Siellä vedetään jo valssia katsomossa. Ja Timo Jutila 2 jäähyn jälkeen pamauttaa 5. maalinsa tässä turnauksessa. Se on siinä! Ja tervetuloa takaisin mainoskatkolta ja haluamme tässäkin kohtaa taas kiittää meidän sponsoriamme Pub10, joka on ollut meidän tukena jo useamman vuoden ja on tukenut varsinkin hallitusta monessa hankkeessa. Sekä muistuttaisin, että jokaisen kuukauden noin puolessa välissä meillähän on siellä pubivisa, niin tervetuloa visailemaan. Tämä vuoden alku on ollut aivan mahtava. 2 ensimmäistä visaa ja pubi on ollut aivan täynnä, omistajan tyytyväinen. Omistajan tyytyväisyys totta kai heijastuu myös siihen, että me hallituslaisina olemme tyytyväisiä ja meidän on silloin helpompaa neuvotella heidän kanssa myös kaikista pienimmistäkin eduista. Mutta jatketaan lohkoarvontaa ja seuraavaksi 3. lohkon ensimmäinen joukkue. Joukkue numero 12, eli Reppanat Keppanat. Reppanat Keppanat on Uudenkarhean joukkue, vanhoja ja uusia tieteenharjoittajia. Menestystä joukkueen jäsenet ovat niittäneet niin Kyykän, Kyrpongin kuin Pierpongin saralla maailmanluokan kisoissa. Himotunnissa menestys männävuosina ei ole tullut, koska ei olla osallistuttu ehkä. Kuka näitä muistaa? Joo, tämä joukkue pisti kyllä itselleni silmään, sillä tuossa on tasasta osaamista Kyykästä, että siinä on muutama aika kova pelaaja siihen lajiin, sekä sitten Kyrpongissa. Kuulin, että joukkueessa muun muassa yksi semmoinen pikkulintu, mikä kiskasee kyllä kaljan nopeammin kuin mitä menee lokilla, kun se vie rannassa joltain hodarista nakin. Että kyseessä on aika kovaa tahtia vetävä sankari. Ja jos mun pitäisi tässä lohkossa lyödä veto jonkun puolesta, niin mä voisin melkein heti alkuun lyödä, että tässä on yksi kova ehdokas jatkoon pääsystä. Seuraava joukkue. 16. Joukkue numero 16. Hurraa ihteni maiskis olutta. Tästä tulee epäilyttävästi tuttu lyhenne mieleen, mutta ei ole mitään tekemistä kyllä tämän järjestön kanssa. Ei kyllä. Mutta tosiaan kyseessä on ensikertaisjoukkue täynnä akateemisia vanhuksia. Kuulemma akateeminen ikä korreloi heittokäden tarkkuuden ja itseluottamuksen kanssa. Lisäksi oluen oikeaoppinen kallistuskulma ja sääntöjen noudatus ovat hallussa. Joo, kyllä, että tässä noista nimien ensimmäisestä kirjaustahan tulee tämä tuttu himo-lyhenne, mutta niin kuin sanottu, että ei ole kyllä missään tapauksessa himojoukkoista kyse. Mutta jos en nyt ihan väärin muista, niin taitaa olla Treyn epävirallinen joukkue kyseessä. Että siinä on kyllä pitkän linjan opiskelijat, että odottavissa voi olla ihan mitä vaan. Että kyllä tämä lohkon 2 ensimmäistä joukkuetta on kyllä heti olleet todella kovia. Katsotaan, kenet ne saa vielä seuraansa. Toivotaan, että akateemisten vanhusten polvet ei petä. Se on juurikin näin. Joukkue numero 9. Ja joukkue numero 9 on OGS. Jo legendaarisen statuksen saavuttanut OGS palaa samalla kokoonpanolla jo 3. vuotta putkeen. Toissa vuonna OGS voitti pronssia ja viime vuonna hävisivät pronssiottelussa. Nyt epäonnistumisten innoittamana kiipeämme varmasti kultapallille. Palloa ja pelisilmää löytyy, Kyykässä ojennetaan ratti suosiolla Jeesukselle. Vahvuudet, olut, heikkoudet, myös olut. Joo, ja kun sanoin tuossa alkuun, että joukkueelle numero 12 voisin lyödä panoksen tai vetoni, niin kyllähän tämä tilanne muuttuu aika kiperäksi, koska OGS, niin parhaimmana päivänä jätkät pystyy tekemään kyllä ihmeitä, ja toki tuo vahvuudet ja heikkoudet, niin
ne vähän molemmat meni sekaisin tuossa toissa vuonna pronssiottelussa. Muistan nähneen se ihan eturivillä aitiopaikoilta. Ottelu, mitä käytännössä ei enää pitänyt voittaa viimeisellä heitolla pompun kautta 2 heittoa. Eri mukeihin toki, mutta 4 mukia pois. Ja sillä tavalla, muistaakseni meni jatkopeleihin, ei jatkopeleihin, vaan äkkikuolemalle, jossa he sitten voittivat sen pronssin. Se oli suorastaan urheiluromantiikkaa, että tämmöisiä suorituksia on aina ilo nähdä. Toivottavasti tänäkin vuonna jätkät pystyy tekemään jotain legendaarisia suorituksia, mutta nimensä mukaisesti legendaarisen statuksen saavuttanut OGS on kyllä. Seuraava joukkue. Joukkue numero 7. Joukkue numero 7, Allin kunto. Allin kunto kuvaili joukkuettaan seuraavanlaisesti. Samalla porukalla pelailtu viime vuosina ja mahdollisesti myös toissa vuonna. Ei näitä enää muista. Kyrpongissa ollaan oltu suht menestyksekkäitä, Kyykässä ei niinkään. Ja mietitään, että tietääköhän tämä joukkue mihin on lähtenyt, että kyseessä on myös Pierpongin sisältävä kolmiottelu. Että vähän outo toi, kun jäi mainitsematta, mutta käsittääkseni myös Pierpongin saralla on tällä joukkueella tullut menestystä muissa Himon tapahtumissa. Joo, jos en väärin muista, niin Himon muovikuulujen nakkelukisassa ainakin yksi jäsenistä on esiintynyt aika edukseen, mutta pikkujouluissa muistaakseni voitti. Vai olisiko se ollut nimenomaan pikkujoulut, mutta joka tapauksessa siellä on kyllä heittokäsi ja niin kuin käsi-silmäkoordinaatio aika kohdillaan. Mutta jälleen kerran se, että tämä on 4 hengen joukkue, tämä ei ole yhdestä pelaajasta kiinni. Pystyykö muut astumaan esiin, täyttämään niitä tyhjiä saappaita, mitä siellä pitäisi täyttää, että menestystä voisi tulla? Sitä emme tiedä, mutta nyt on pakko sanoa, että siinä on tullut joukkueelle erittäin kova lohko. Eli tässä on semmoisen tuhkimotarinaan mahdollisuus, että jos Allin kunto tästä ponkahtaa jatkoon, niin on kova suoritus ja siinä kohtaa ei voisi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Mutta nyt jälleen kerran hypätään pienelle mainoskatkolle, jonka jälkeen jatketaan 4. lohkoon. Moro, mitä äijät? Hei, mikäs plääni? Ei tässä. Oli ihan hyvä show, mutta vielä kaipaisi jotain suolasta. Ja jotain märkää. Hei, lähdetään settimään. Ai. Siis mun mielestä ihan törkeän siistiä taas. Ensi viikolla päästään viettämään himotlomia, mutta mitä me tehdään nyt? No mä haluaisin ainakin kaljaa. Mulla on vähän nälkä, pitäisi saada jotain pientä purtavaa. Jatketaanko etsintöä? Ei muuta kuin eteenpäin. Kuulkaas, ihan hirveä nälkä ois. Mistä sais sitä pientä purtavaa? Ja kaljaa! Hei, erittäin hyvin sanottu siellä takana. Jatketaan etsimistä. Hei Anders, mistä teillä on bissenteerasta? Hei Anders, mistä löytyis pikkusuolasta? Kiitos. Hei, sori. Mihin kauppaan kannattaisi lähteä? No niin, ja tervetuloa jälleen kerran takaisin. Tässä kohtaa haluan kiittää sponsoriamme K-Supermarket Nekalaa, joka on tänä vuonna lähtenyt isosti meitä tukemaan. Kiitos kauppialle, joka on hallitusta kovasti lahjonnut, mutta se ei nyt valitettavasti sitten tuomaroinnissa auta, että tulokset pitää ansata rehellisesti, mutta mitä tulee itse sponsorointiin, niin olemme erittäin kiitollisia siitä. Nytten on vuorossa 4. lohko. Lähdetään arpomaan sitä. Joukkue numero 6.
Joukkue numero 6, Ratatouille. Maailmallakin mainetta niittänyt All-Stars-joukkue on koottu toinen toistaan huonommin viesteillä saavutettavista ykköskierroksen pelaajavarauksista. Tiimi on hionnut taktiikoitaan jo vuosia Lappeenrannan hämyisissä kellareissa ja on nyt valmis integroimaan optimaalisia heittokulmia 3 tekniikan taitajan voimin. Ratatouillan ehdottomia vahvuuksia ovat juuri ennen tapahtumaa maksetut tuet tilille, joten olemme valmiit ottamaan radan haasteet vastaan. Joo, tosiaan tässä on kyllä kova joukko ja pitää ne kyllä paikkaansa, että näitä kavereita on hyvin vaikea tavoittaa välillä. Mutta tästä joukkoista sen verran, että siellähän on meille molemmille aika lailla erittäin tuttu semmonen kuuluisa tamperelainen syväkurkku, jonka kanssa olemme voittaneet muun muassa SM Kyrpongia, sen väärin muista, ja MM Kyrpongissa myös niin kuin päästiin hopealle. Et siellä on semmoista aika kovaa osaamista, että ei niin kuin, on nähty, että kovissa paikoissa pystytään suorittamaan. Kyllä, käsittääkseni joukkueen heikoilla on kyykkä, vaikka sekin on kova. Se voi olla heikoin, mutta se saattaa olla yleisellä tasolla myös ehkä se kaikista haastavin laji tässä turnauksessa. Se vaatii ehkä eniten kokemusta. Mutta nähtäväksi jää, tässä on myös yksi tiimi, mikä varmasti moni joukkue haluaisi lyödä. Seuraava joukkue. Joukkue numero 5. Joukkue numero 5. Haukipullo auki. He lähettivät meille seuraavanlaisia terveisiä. Ensimmäistä kertaa saavumme Himotlonin maailmaan. Kyykästä löytyy vähäsen kokemusta, vaikka se ei aivan tasaisesti jakaudu kaikkien joukkuealaisten välillä. Muissa lajeissa on vähäistä kokemusta, mutta ne mennään puhtaalla taidonvoimalla läpi voittoon. Joo, sanotaanko näin, että tässä on itselleni aika lailla vieras joukkueen nopealla katsauksella, mutta näkisin, että jos tahdonvoimaa on, niin kuin Walt Disney meillä aikana on opettanut, jos oikein uskoo ja toivoo, niin ihmeitä voi tapahtua. Niin jos tällä joukkueella on se samanlainen asenne, niin ken tietää, vaikka illan päätteeksi juhlisivat sitä himoittua mestaruutta. Kyllä, pokaali nousee. Paitsi meillä ei ole pokaalia, mutta ei anneta se haitata. Lohkon 3. joukkue. Tuli siellä. Numero 17. Joukkue numero 17, eli avoimet välit. Ensimmäistä kertaa mukana näissä karkeloissa. Tältä joukkueelta ei löydy raudanluja kokemusta kyykästä, eikä etenkään Gyrpongista, joka on kirjoittu pehmeällä B-llä. Muovikuulia ollaan joskus heitelty, luultavasti mennyt nekin ohi. Vahvuuksia ehkä löytyy ja heikkoja ainakin olemme. Joo, tässä joukkueessa on monta tuttua henkilöä. Tuo heikkoja ainakin olemme, niin musta tuntuu, että tämä saattaa olla kyllä aikamoinen hämäys, koska henkilöt tietää, niin ei siinä ainakaan niin kuin heikkoudesta pitäisi olla kyse. Et, niin kuin, voi olla, että ei se heittokäsi ei ole paras siihen kyykkään, mutta ehdottomasti mielenkiintoinen joukkue seurata ja meidän ainakin jossain kohtaa vähintään 1-2 matsia heiltä seuraamaan katsomaan, että miten siellä menee. Kyllä, ja kaikkihan sen tietää, että kyykkä on tekniikkalaji. Kyllä vain. Ja sitten vielä viimeinen joukkue tästä lohkosta on joukkue numero 15. Joukkue numero 15. Krem plus Friends. Tiimissä 2 kongaria ja 2 uutta tulokasta. Vahvuuksina hyvä tiimihenki, luovuus ja rentous. Heikkoutena se, että pelaavat tuurilla eikä taidolla. Lisäheikkoutena se, että Krem and Friends kirjoitti ohjeistun 2-3 lauseen sijaan 3 kappaleellista estelytekstiä joukkueesta. Joo, kyllä se luetun ymmärtäminen tällä joukkueella taisi olla vaikea, mutta se on ymmärrettävää tuntia nämä herrat tästä joukkueesta, niin saattaa olla, että siellä oltiin jo valmistautumassa korkean paikan leirillä kumoamalla muutama kylmä huurteinen, niin sen takia se luetun ymmärtäminen joskus totta kai vähän kärsii. Mutta jos ei muuta, niin aiemmina vuosina ollaan nähty, että tällä joukkueella ei hauskanpidon lopu. Et siinä on ehdottomasti, jos haluaa hyvän meiningin, niin kannattaa hangeutua heidän lähelle. Ja
siinähän sitten olikin 4. joukkue tästä lohkosta. Seuraavaksi jälleen kerran pieni mainoskatko. Palaamme pian. Talvisi pelkkää lunta, paukkui pakkanen. Nyt vietän kuin toiveunta Las Palmasissa. Welcome to Las Palmas, the best karaoke bar in Tampere. Ja tervetuloa jälleen kerran takaisin tänne lähetyksen pariin. Ja tässäkin kohtaa haluaisimme kiittää meidän sponsoria Las Palmasia, joka on ollut jo useita vuosia meidän tukenamme. Se on meidän jäsenistön erittäin rakas paikka. Jos haluat löytää himon jäsenen, niin sinne kannattaa mennä, koska siellä aina istuu joku viettämisen iltaa. Siellä on helppo tutustua ihmisiin. Siellä on erittäin mukava henkilökunta ja totta kai aina mukava laulaa karaokea. Mutta jatketaan nyt taas viimeiseen 4 joukkueen pariin, josta ensimmäisenä meillä on tässä valikoitu joukko numero 11. Joo, eli joukkue numero 11, Kauppiaan Demonit. Sehän on tämän Kauppiaan Enkelien toinen joukkue vastapuoli. Ja tässä porukassa kaikki eivät ole ensikertalaisia. Huhujen mukaan tätä löytyy porukan nopein juomari, mutta myös nopein oksentaja. Jekyll ja Hyde-asetelma pitää kuitenkin jalat maassa ja toivottavasti myös juomat sisällä. Joo, kyllä, että tässä tiedän henkilö, joka tässä on ollut itse asiassa ensimmäisessä himotlonissa ja on kyllä ihan taitava osa näissä kaikissa lajeissa. Että siinä on aika hyvä kirittäjä tälle koko muulle porukalle, että pystyy näyttämään, että miten hommat toimii, pystyy rauhoittamaan tilannetta, kokemusta ei pitäisi puuttua. Ja huujen mukaan tätä joukkueen kapteeni toimii lähiesimiestutkintoa suorittava henkilö, joten tässä on nyt kova näytön paikka siitä, että miten pystyy joukkuetta johtamaan ja antaa Kauppiaan Enkeleiden tuolle kapteenille niin kuin hyvää näyttöä siitä, että voisiko ensi vuonna sitten kenties olla enkelijoukkueessa. Se jää nähtäväksi. Seuraavana joukkueena meillä on joukkue numero 14. Joukkue numero 14, Epson Viosin. Taitaa olla Epson Vision, mutta joukkue Tammikista, joka uhosi olevansa turnauksissa eniten kännissä. Ilmeisesti estelytekstejäkin kirjoitettaessa on tullut nautittua muutama, kun ei osannut edes omaa nimensä kirjoittaa oikein. Joo. Tosiaan Epson Vision on joukkue. Joo, kyllä. Tää katseli ihan täysin samaa ja kuin tuo Tamkista oleva joukkue, jonka uhosi olevan eniten kännissä ja kaikki tiedämme, että Krem ja Friends on myös joukkue Tamkista, niin siinä saattaa olla, että siinä käydään titteli siitä, että eniten kännissä oleva joukkue juurikin näiden 2 joukkueen välillä. Että mielenkiinnolla jäädään seuraamaan, että toivottavasti siellä on yhtä hyvä meininki kuin Krem ja Friendsillä, mutta ennen kaikkea niin odotan kovasti näkeväni, että millaista joukkueesta tällä kertaa on kyse. Seuraava joukkue numero 2. Joukkue numero 2, DDRNV Boomers und Zoomers. Viime vuoden pronssimitalistit. Kyseessä on kyykkäspesialistijoukkue. Kyykkä menee tällä joukkueella taidolla, muut lajit tuurilla. Kuulemma luonnollisesti lähtevät mitalia kirkastamaan mieluiten 2 pykälällä. Joo, siinä melkein uskaltaisin väittää, että kokonaisuudessaan niin saattaa olla jopa turnauksen kovin kyykkäjoukkue. Siinä on, niin kuin he itse mainitsevat, niin kyykän käytännössä alan ammattilaisia, että on nimekkäitä pelaajia. Heikkoudet, tai suurimmat heikkoudet heillä taitaa olla tuolla Kyrpongin puolella. Viimekin vuonna siinä oli haasteita ja niukin naukin sitten he sen pronssin voittivat. Tänä vuonna uskoisin, että jos kaikki menee hyvin ja jatkoon pääsevät ja jos raivavat tiensä finaaleihin asti, niin finaalissa on kyykkä, niin on vaikea uskoa, että jos he finaaliin pääsevät, että he hopeakaulassa lähtisi. Mutta mitä vaan voi tapahtua. Päivä ja turnaus on tosi pitkiä. Yllätysmomentumia on aina läsnä. Ja viimeisimpänä
joukkueena meillä on joukkue numero 3. Joukkue numero 3 eli Tanssilavojen Kermamaito. Suuri osa joukkueesta on toista kertaa pelaajina turnauksessa. Lajeissa ovat kuulemma tasaisen keskivertoja. Joukkueesta löytyy myös 2 himon perustajajäsentä, eli kovia tekijöitä. Joo, se on tietysti hienoa nähdä tuttuja kasvoja pitkästä aikaan, kun tulevat ja näyttävät, miten tätä lajia oikeasti pelataan. En tiedä, onko siinä kivenkovaa osaamista niin kuin missään lajeissa, mutta todella tasapaksua suorittamista. Siellä löytyy kyykkään heittokättä, siellä löytyy beerpongin tarkkuutta, kyyrpongin, niin kyllä nämä herrat vaan sen hiilihapollisen juoman pystyvät aika nopeasti tuhoamaan. Eli kyllä tämä on kuulkaas semmoinen joukko, että kannattaa myös pitää silmä tarkkana, että ei tässä tuo Boomers ja Zoomers välttämättä kovin helpolla tule pääsemään, ainakin jos haluavat lohkon voittaa. Mutta hei, pidetään vielä ihan lyhyt mainoskatko, jonka jälkeen sitten suoritamme tai näytämme teille lohkot sekä aikataulut sitten sijoitettuna, niin josta päästään sitten jatkamaan kohti lauantaita. Nähdään pian. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know our river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a... No niin, ja siitä vielä kiitos tapahtuman pääsponsorille, eli Hades Beer Barille, joka tarjoaa aina parhaimmat jatkot täällä Tampereen suunnalla, mutta ihan alkuun tosiaan niin kuin luvattu aikatauluista, eli ekana pelataan kyykät, siinä että vasemmalla ja oikealla puolella on lohkoja ja keskellä on sitten tuo aika, mihin aikaan pelit on. Suuremmalla osalla alkaa kyykällä 11, mutta osalla se jatkuu sitten vähän alkaa vasta 11.30, että olkohan tarkkana. Siitä jatketaan. Tässä tulee jaettuna beerpong ja kyrpong jaot. Eli beerpong ja kyrpong alkaa suurin piirtein 14.30 kumpainenkin. Ja siinä välissä tietysti, koska 2 lajia tuossa on mitä pelataan, niin aina 1-2 joukkuetta niin huilaa. Siinä kohtaa kerkeätte käymään vähän tankkaamassa nestettä sekä ruokaa, niin jaksaa koko päivän. Ja lopuksi sitten tietysti vielä ihan mennään pudotuspelit, niistä kapteeneille tulee sitten vielä tarkemmat speksit, miten mennään, mutta hei, tervetuloa lauantaina, pitäkää loistava turnaus, nähdään.